aloitetaan. Let's start. Jos mä saan pyytää Ilveksen valmentajan ensin, käy peli läpi Ilveksen näkökulmasta. Kiitos. Täytyy sanoa, tosi tyytyväinen ja iloinen kolmesta pisteestä. Se oli, pidettiin tätä peliä tärkeänä ja sitä, että saadaan kolmas voitto, ja se tuli. Eka jakso erittäin tyytyväinen siihen, että sitä hyvin matalaa blokkia vastaan saatiin kolme huippupaikkaa luotua, joista yksi maali. Se meni just niin kuin piti. Toinen jakso ei vähän muutti pelaamista, se tasottu se peli ja oli sekavia jaksoja. Siinä me itse menetettiin jonkin verran palloa toisen jakson liikaa ja ei päästy sen paineen alta pois. Hyvää aikaa tehtiin toinen maali, joka sitten ratkaisi tämän pelin. And same question to you, Gabri. Talk us through the game as you saw it. Yeah, it was a very tough game as well. They surprised with the structure that they used it today. We have to adapt as best as we could on the first half. But I think they were the owner of the game. We couldn't read some situations collectively and individually, and we have to make an autocritic to be much better. I think the second half we did a step forward with the changes, and we could correct a few things, but it wasn't enough, and the score, I think, is what we saw on the big picture on the field today, and we are not we are very disappointed with that. Thank you. Niin, mitä sä otat mukaan nyt tästä pelistä ja kolmesta pistettä seuraavaan peliin? Mä sanoisin, että mun mielestä se niin kuin iso kuva meidän pelaamisessa on ollut oikeastaan koko ajan aika hyvä, että miten me toimitaan, miten me liikutetaan palloa, miten me pystytään viemään hyökkäyksiä syvälle. Se on niin kuin ollut vahvaa, ei ole tullut oikeastaan niin kuin sellaista, siellä on yksi puolen tunnin heikko jakso Gnistania vastaan, niin se on edelleen se, mikä me pitää mukana. En puhu pelkästään tästä pelistä, mutta se, että miten me viimeiset syötöt annetaan maalintekoalueelle, mistä me päätetään hyökkäykset, niin se on mennyt eteenpäin. Se näkyy jo edellisessä pelissä, näkyy tänään. Siihen erittäin tyytyväinen, sitä meidän pitää jatkaa. Tuossa varmasti niin kuin tärkeimmät asiat. Gabri, next game, next Sunday. The good things in this game, what are they that you can take to the next game? We have to improve many faces that we couldn't make today. The last games we were doing much better things. We were controlled much better many concepts. Of course, today we had some important players out, starting with Kante, of course. Vaino that finally couldn't go in. Lucas had personal things, and for this reason couldn't start. So for us was a very important players that they couldn't manage today. But now we have to read what we have to improve from this game and be much better against Lazio on Sunday. Ilveksen kannalta, että miten voimme odottaa Ilveksestä tänä vuonna? Mikä teidän tavoite tänä vuonna? Tavoite? Seuran virallinen tavoite on top 4 sijat ja joukkue on asettanut top 3 sijat. Okei. Gabri, this was a very special game. It was the first one in Ekenäs, the first league game. A lot of crowd and still you lose to Gostanasinat. How disappointed are you? A lot. Of course, always I'm positive, and today I was expecting our first victory, the first game here, but we'll have to wait for another week.